seuraavaan vieraaseen, eli Uniliiton hallituksen puheenjohtajaan Salla Mansikkamäkeen, joka itse kärsii viivästyneestä unijaksosta ja toimii myös Epätyypillinen unirytmi ry:n puheenjohtajana. Tervetuloa, Salla. Kiitos Anna-Mari ja kiitos Evertille tosiaan tosi hyvästä luennosta unettomuudesta ja siitä aiheuttavista syistä. Ja kuten Anna-Mari tuossa jo totesikin, niin mä itse kärsin siitä viivästyneestä unijaksosta, joka on sitten johtanut unettomuuteen. Ja mä voisin nyt hyvin lyhyesti yrittää kertoa tarinani, koska tämä on niin kun lähtenyt sieltä ihan syntymästä asti, että mä muistan vaikeita aamuheräämisiä siitä lähtien, kun mä ylipäätään muistan mitään. Ja kouluajat oli kyllä äärimmäisen vaikeita, koska musta tuntui, että mä siellä koulussa heräsin vasta joskus puolen päivän aikaan, jos silloinkaan. Ja mä olin jatkuvassa univelassa niin kuin koko ajan. Et mä muistan, että mä aina välillä yritin päästä naapurin tytölle yökylään, koska siellä pystyi nukkumaan sit niitä univelkoja pois. Ja mä muistan, että hän on niin kuin aikuisiällä mulle sanonut, että hän ei voinut ikinä ymmärtää, että joku ihminen voi niin kuin nukkua 2 saakka päivällä. Ja tosiaan koulu meni ihan hyvin, koska mulla oli hyvä muisti, se auttoi tosi paljon. Ja no sitten peruskoulun jälkeen menin tietenkin lukioon ja siellä lukiossa mä huomasin, että siellä on iltalinja. Ja mä vaihdoin sille iltalinjalle ja se auttoi mua tosi paljon. Ja no sitten mä mietin, että no mitä mä haluaisin tehdä isona, ja mulla oli jotenkin aika pitkään kulkenut niin kuin ajatuksena jo se, että mä haluaisin tutkijaksi, mutta se oli vähän epäselvää, että niin kuin minkä alan tutkijaksi mä haluan, koska mulla oli niin monta niitä mielenkiinnon kohteita. Ja ensin mä lähdin opiskelemaan fysiikkaa, ja sitten sen jälkeen mä lähdin opiskelemaan lääkekehitystiedettä, ja nämä mun huonot aamuheräämiset on varmasti kurssikavereissa herättänyt paljon huvitusta, koska opiskelijajärjestön Boosteri-lehteen piti kuvata näitä kurssikavereita, ja mä sain sieltä semmoisen tittelin kuin väsynyt hihittelijä. Ja no sitten oikeastaan siellä yliopistolla niin kuin mulle selvisi se, että mikä mua kaikkein eniten kiinnostaa, ja ne oli yllätys ihmisen aivot ja miten ne toimii ja mitkä asiat siihen vaikuttaa. Ja mä päätin sitten, että sille tielle mä lähden, ja mulla kävi niin hyvin, että mä sain tutkijakoulupaikan ja mä sain ison apurahan. Ja sitten loppupeleissä, kun kaiken piti olla hyvin, niin mun uni pirstoutui. Että mä nukuin 2-3 tuntia niin kuin ihan mihin vuorokauden aikaan tahansa. Ja sitten siinä vaiheessa mulla oli niin kuin selvää, että nyt on pakko lähteä hakemaan jotain apua siihen. Ja mä sattumalta Akateemisen kirjakaupan alekirjalaarista löysin tämmöisen Markku Partisen toimittavan Unettomuus ja sen hoitokirjan. Ja täällä oli sellainen kappale kuin Viivästynyt unijakso. Ja niin kuin mä olin aika hämmästynyt siitä, että miten hyvin niin kuin se kuvasi sitä mun tilannetta. Ja kun se tilanne edelleen oli niin kuin tosi huono, niin mä sitten mietin, että okei, että nyt pitäisi löytää joku unilääkäri. Ja pienen etsinnän jälkeen niin kävi, löysin ensimmäisen unilääkärin ja silloin päätettiin, että tehdään semmoinen unipatjatutkimus. Ja mä unipatja kourassa niin kävelin sitten kotiin ja tehtiin se unipatjatutkimus. Ja se sitten niin kuin seuraavalla tapaamisella hän totesi, että mulla on niin kuin yliaktiivinen sympaattinen hermosto, mikä todellakin siinä tilanteessa varmasti piti paikkansa. Ja sain sitten unilääkkeen ja sellaisen parasympaattisen hermoston toimintaa niin kuin boostaavan lääkkeen, mutta niistä kumpikaan ei toiminut. Et se unilääke toimi niin kuin 2 yötä ehkä, ja sen jälkeen niin kuin ei mitään. Ja se tilanne jatkui, ja jotenkin mä siinä vaan niin kuin kärvistelin univelassa sen mitä jaksoi, ja sitten hän muutti toiselle paikkakunnalle, ja mä ajattelin, että okei, että nyt etsitään toinen unilääkäri, ja no, hän oli mulle niin kuin yliopistosta tuttu, ja hän niin kuin kiinnitti huomioon siihen, että niin kuin mun kertomuksen perusteella niin kuin epäili sit suoraan sitä vuorokausirytmihäiriöä, ja sitten tehtiin semmoinen aktigrafi, eli semmoinen liikeaktiivisuus niin kuin mittaus, ja siitä selvisi, että
tosiaan, että mulla on se viivästynyt unijakso. No, siihen kokeiltiin myös kaiken näköisiä hoitoja, aina kronoterapiasta, joka mulla sitten laukasi sen kiertävän rytmin. Ja tilanne ei edelleenkään muuttunut yhtään paremmaksi. Ja sitten mä olin niin kuin siinä vaiheessa, niin kuin monet unettomat tietää sen, että silloin sen maailman niin kuin näkee tosi mustana. Ja mulla oli niin kuin ajatuksena vaan se, että mun on niin kuin nyt pakko saada nukuttua ja varasin ajan niin kuin ihan yleislääkärille. Ja siinä kävi mun kannalta hyvin, koska hän oli juuri käynyt Markku Partisen semmoisen lisäkoulutuksen unettomuudesta. Ja silloin niin kuin ekaa kertaa löytyi niin kuin semmoinen lääke, jolla mä nukuin. Ja kun tässä oli tämä vuosikausien kierre ja kaiken näköiset unilääke- ja whatever-kokeilut ja aina toiveet siitä, että niin kuin tällä mä nyt nukun. Ja sitten kun ei käynytkään, niin oli hirveät pettymykset siitä. No sitten mä sain niitä univelkoja niin kuin purettua, mutta kun sä oot vuosikausia elänyt univelassa, niin eihän se niin kuin ihan hetkessä niin kuin ainakaan mulla korjaantunut. Siinä vaiheessa, kun se unettomuus oli hallinnassa, niin mä totesin sen, että mä elän kaikkein niin kuin terveimmin ja parhaiten, että jos mä saan nukkua siihen mun omaan rytmiin, että mun normaali se NS-sisäisen kellon niin kuin mukainen nukahtamisaika olisi 4-5 aamulla. Mä saan sitä hilattua kyllä niin kuin melatoniinilla ja yhdellä nukahtamislääkkeellä siihen 1-3, mutta mä en usko, että mun rytmistä niin kuin ikinä semmoista niin kuin normaalia saa. Ja myös siinä mä tajusin sit tässä niin kuin NS-paranemisvaiheessa sen, että on paljon asioita, joilla niin kuin voi myös siihen niin kuin omaan, että on asioita, mitä sä voit tehdä sen hyvän unen saamiseksi. Nämä on näitä klassikkoesimerkkejä, mitä varmasti niin kuin moni unihoitaja ja unilääkäri niin kuin suosittelee, mutta nämä on tietty sellaisia asioita, mitkä auttaa sit vasta, kun se akuutti unettomuuskierre on niin kuin katkaistu. Mä oon itse saanut helpotusta siitä, että rytmittää niin kuin asioita, että mulla on niin kuin iltaisin tietyt rytmit tai tietyt asiat, mitä mä teen, että mä saan niin kuin, että se uni tulee. Mä harrastan liikuntaa riittävän ajoissa, mutta se on mulla vähän semmoinen kaksiteräinen miekka, että useimmiten se niin kuin helpottaa sitä nukahtamista, mutta sitten joskus ehkä 1/5 kerrasta niin käy niin, että niin kuin mä oon tosi semmoinen niin kuin ylivireä sen jälkeen, ja sen usein kyllä niin kuin unettomuudesta kärsinyt ja kärsivä ihminen niin kuin tietää jo oikeastaan niin kuin siinä illalla, että se uni ei nyt vaan tänään tule. Ja tässä vaiheessa, kun pahin unettomuus on selätetty, niin mun on helppo, tai siis että mä tiedän, että jokaisella ihmisellä tulee niitä unettomia öitä. Että jos mulla tulee yksi uneton yö, niin mä pystyn nykyään suhtautumaan siihen niin, että mä en nyt tänä yönä nuku, ja seuraava päivä on yhtä tuskaa, mutta yleensä se tulee sitä seuraavana yönä se uni. Ja jos ei se tule silloinkaan, niin sit se tulee silloin niin kuin kolmantena, että 3 vuorokautta mä en onneksi niin kuin putkeen valvonut. Ruokailurytmi on säännöllinen, ja sitten kun mä oon ymmärtänyt sen sekä näiltä hyviltä unispesialisteilta, joita täälläkin on mukana, niin että me, ketkä kärsitään viivästyneestä unijaksosta, niin me ilmeisesti ollaan aika herkkiä sille iltavalon niin kuin sille rytmiä viivästävälle vaikutukselle, että mä yleensä aika aikaisin olla himmentään tai tosi aikaisin himmentään niitä valoja, ja ihan niin kuin telkkua myöten vedän ne niin kuin palot niin minimiin kuin saa. Et se on ehkä jonkin verran auttanut. Ja mitäs muuta? No tässä oikeastaan nyt mitä mulle tuli tällä hetkellä niin kuin tästä aiheesta kerrottavaa mieleen. Toki jos teillä on kysymyksiä, niin ihan mielelläni vastaan näin kokemusasiantuntijana aiheesta. Onkohan meillä chatissa kysymyksiä?
Ei ole tästä aiheesta, että tuossa Evertille vielä ehkä toi, että voiko unilääkkeestä päästä eroon. Onko Evert vielä linjoilla? Mutta Emil varmaan voi vastata kanssa. Voi vastata kanssa siihen, joo. Joo. Tähän ei vielä ehtinyt ainakaan tulla Sallan puheenvuoroon. Niin. Joo. Siis toki voi päästä eroon, mutta tavallaan sitten mietitään niin kuin silleen, että mikä on se tavoite ja mitä halutaan saavuttaa. Halutaanko eroon unilääkkeestä, mitä on unilääkkeitä, mitä haittoja, mitä hyötyjä niihin liittyy, mutta siis yksinkertainen vastaus kysymykseen, että voi päästä eroon. Joo, kiitoksia Salla, että jaoit tarinas meidän kuuntelijoiden kanssa. Ja vielä se, että varmasti ihan hirveän tärkeää työtä teet myös siellä, mikä se teidän nyt oli uusi, se epätyypillinen unirytmi ry:ssä. Eli jos tällaista ongelmaa on, niin sieltä kannattaa hakea sitä vertaistukea, koska se kyllä monesti auttaa kuitenkin, että on niitä ihmisiä, jotka oikeasti ymmärtää, että mistä on kyse. Kyllä se vertaistuki on tosi tärkeä asia näissäkin. Joo. Sari, onko sulla joku kysymys? Mulla on Sallalle kysymys, että kun tuossa teiniässä tulee hirveän useasti se semmoinen, että rytmi siirtyy myöhäisemmäksi, niin huomasitko sä silloin teiniässä, että sulla olisi tapahtunut jotain vielä siirrosta tämän tai tämän sun epätyypillisen rytmin ohessa vielä enemmän? Huomasin, eli siis jos lapsuudessa tyyliin 10-12 V, niin se mun nukahtaminen oli joskus ehkä 2-3 pintaan, ja silloin ei ollut esimerkiksi hirveästi näitä sinisen valon lähteitä, ettei ollut kännyköitä, eikä ollut pädejä, eikä ollut pelejä, eikä mitään eikä tällaista. Telkkaria omassa huoneessa. Telkkaria omassa huoneessa, joo. Eli siis monta yötä on tullut vietettyä silleen kattoa tuijottaessa tai lukiessa tai koiran kanssa leikkiessä tai piirtäessä tai whatever. Mutta sitten teiniässä, niin sit se vielä myöhästyi siitä entisestään. Eli aamulla 5 aikaan nukkumaan. Joo, just noin. Joo. No mitä sä haluaisit sanoa sitten tämmöisille vanhemmille, joiden lapsella saattaisi olla just tämän tyyppinen unirytmi, että miten heitä voisi lohduttaa, että kun välillä oikeasti törmää siihen, että lapset saattaa mennä hyvinkin myöhään nukkumaan, ja sitten varsinkin tuo kouluterveydenhuollossa, missä mä toimin niin kuin itse tällä hetkellä myöskin, niin tulee monesti keskustelua just tästä, kun tämä menee tämä nukahtaminen aika myöhäiseksi. Joo, no ehkä se on hyvä, monet sen nykyään tiedostaakin, että tämmöinen pieni viivästyminen niin kuin tapahtuu, mutta jos toi on tosi monimutkainen kysymys, ja mulla ei ehkä siihen kaiken kattavaa vastausta ole, mutta jos tätä on, mun mielestä se unettomuuden syy pitäisi aina selvittää, oli tilanne mikä tahansa, jos sen pystyy selvittämään. Eli just se, että onko se vaan siitä, johtuuko se siitä, että tosiaan teini pelaa yötä myöten jonkun toisen kaverin kanssa siellä maapallon toisella puolella, tai tällaisia asioita, vai johtuuko se siitä, että voisi oikeasti olla kyse siitä viivästyneestä unirytmistä, koska silloin, niin kuin mä sanoin, että se kouluaika oli vaikeaa, niin ehkä pystyisi jotain helpotuksia toivottavasti sitä kautta saamaan, mutta mä en tiedä nyt vastasinko riittävästi kysymykseen. No joo, kyllä mun mielestä just lähinnä sitä, että saadaan sitä syyllisyyden tunnetta pois niin kuin siltä lapselta, että lapsi ei välttämättä pysty sille asialle tekemään mitään. Hän ei yksinkertaisesti kykene nukahtamaan ajoissa. Että sillä tavalla ei niin kuin aiheuteta ainakaan lisäpaineita lapsille. Että jos taustalta löytyy tämän tyyppinen ongelma. Joo, ja tietysti onhan siihenkin, että jos se on vaikka vähän lievempää viivästynyttä, niin saattaa olla, että se melatoniini, se kirkas valo auttaa jonkun verran. En tiedä, kokeiltiinko sulla silloin teini-aikana, oliko siitä mitään hyötyä? Melatoniini käsittääkseni, olikohan se edes markkinoilla, jos oli, niin se oli niin kuin reseptillä.
mä koen, niin kuin, että tämä asia oli siinä vaiheessa, niin kuin, olisikohan se nyt 85 tai koskaan niin kuin, tätä ongelmaa kuvattu, niin se ehkä ei ollut niin hyvin tiedossa. Plus, että mä itsekin tosiaan sain sen tiedon vasta sen kirjan kautta, mutta että nykyään se tilanne on niin kuin täysin eri. Että kyllä varmasti mullakin hyvin toisen tyyppinen olisi ollut, tai helpompi olisi ollut nämä kouluajat jieneet, jos olisi ollut melatoniini ja kirkas valo silloin käytössä. Tuosta kirkasvalosta, onko sitä kuinka nuorilla on tutkittu tätä kirkasvalohoidon käyttöä, että just nimenomaan kun pyritään saamaan vuorokausirytmiä tukemaan vaikka esimerkiksi taaperoikäisellä tai vauvaikäisellä, niin onko siitä minkäännäköisiä tutkimuksia olemassa tai muuta, että milloin voi suositella esimerkiksi kirkasvalohoitoa? Nyt kyllä oikeastaan menisi Evertille tai Emilille tämä kysymys, koska mä en ole seurannut sitä siltä kannalta, tai siis niin kuin ton populaation osalta. Ainakin se, niin kuin mitä taas sitten, kun mä ohjaan noita mun asiakkaita, niin on just tämä, että aamulla pistetään säännölliseksi tämä heräämis- ja ylösnousuaika, ja silloin tämä valoaltistus, luonnonvaloaltistus, mutta sitten itse kirkasvalolaitteista, niin mä en ole mitään löytänyt semmoista lähdettä, jossa voisi niin kuin selväsanaisesti määritellä, että voiko käyttää ja minkä ikäisen kanssa. Joo, mä voisin ehkä sinne Circadian Sleep Disorders Networkille laittaa kysellä, että onko heillä tietoa. Olisi tosi miellyttävä, koska tämmöistä tietoa niin kuin kaivattaisiin kovasti. Joo, mä laitan sen työn alle. Onko Sirkulla vielä? Joo, täällä itse asiassa Emil jatkoi Sarin kysymystä, että miten niin kuin Sallalle, eli että miten rytmi on muuttunut aikuisena, että miten toimit esimerkiksi lomilla, entä perheen muiden kanssa aikataulujen yhteensovitus? Joo, mä oon aika pitkälle yritän elää sen oman rytmini mukaan. Lapsia mulla ei ole, mulla on erittäin aamuvirkkukumppani ja siinä on ollut välillä vähän säätöä, että niinku, et saadaan samaan aikaan tehtyä asioita, mutta se kompromissi on kyllä löytynyt sen suhteen, että joo. Kyllä nämä univalverytmin niin kuin häiriöt, tai sanotaan häiriö on vahva sana, mutta niin kuin univalverytmin muutokset, jos ajatellaan tällaisia niin kuin ominaisuuksia, niin ne näyttäytyy aika merkityksellisenä. Niitä itse asiassa niin kuin ei osata ehkä tunnistaa sit niin hyvin, että unettomuutta kyllä tunnistetaan, uniapneaa tunnistetaan välillä liiankin hyvin, että sitä lähdetään hoitamaan, vaikkei se välttämättä ole se tärkein asia siellä, mutta nämä niin kuin rytmin erilaisuudet ehkä jää välillä vähän sivuun.